Mun nimi on Veeti Pekonen ja tervetuloa mun kandidaatin työn esittelyyn. Opiskelen automaatiotekniikkaa 3. vuotta ja mun kandidaatin työn aihe on pyöräkuorman puomin mallipohjainen myötäkytkentäohjaus ja polynomiregression ja gaussisen prosessiregression vertailu tässä myötäkytkentäohjauksessa. Esitän mun työn aihetta ja sen rakennetta. Aihe on tosiaan pyöräkuorman puomin mallintaminen ja siitä käänteismallin tekeminen, jotta sitä pystyttäisiin ohjaamaan sillä käänteismallilla. Ja sitten toisena aiheena on mallinnusmenetelmien vertailu siinä myötäkytkentäohjauksessa, kumpi menetelmä toimii paremmin, toimiiko kummatkin, toimiiko vain toinen ja miksi. Ja tosiaan sisällysluettelosta tai työn sisällöstä, niin ensin käydään läpi tämä säädettävä systeemi, eli se pyöräkuormaaja, millainen sensori siinä on, millaisia suoritusratkaisuja siihen sensoriin on tehty, ja sitten käydään vähän läpi, että mitä siinä pyöräkuormaajassa on sellaisia asioita, mitä tiedetään valmiiksi, mitä ei ehkä tiedetä. Että esimerkiksi siinä on ohjaustietokone, jonka dynamiikat on tuntemattomia ja mihin me ei voida vaikuttaa. Siitä pitää tehdä tiettyjä oletuksia ja valintoja, jotta voidaan edetä työn kanssa. Sen jälkeen on tarkoituksena käydä läpi polynomiregression teoria ja miten polynomin kertoimet tässä tapauksessa lasketaan. Sitten on tarkoitus käydä gaussisten prosessin teoria läpi, millaisia kerneleitä siellä on, mitkä vaikuttaa siihen gaussisen prosessin ennustuksiin ja miten ylipäätään sen gaussisen prosessin parametrit optimoidaan ja miten se malli koulutaan. Sitten sen jälkeen on tarkoitus käydä läpi, miten mittausdata on kerätty siitä koneesta ja miten tämä mallintaminen on tehty. Esimerkiksi millaisia mittauskokeita on tehty, miten ne on tehty, ja sitten sen jälkeen, että miten data on käsitelty ja miten tämä varsinainen malli on rakennettu ja miten se mallinnusprosessi on toiminut. Ja lopussa olisi tarkoitus esitellä tulokset, että saatiinko puomia ohjattua pelkällä myötäkytkennällä, jos ei, minkä takia ei välttämättä saatu ohjattua, tai että kumpi malli toimi paremmin ja minkä takia. Työn tavoite ja tutkimuskysymykset. Eli työn tavoitteena olisi saada tehtyä tämmöinen käänteismalliin perustuva myötäkytkentäohjaus, millä pystyttäisiin sitten ohjaamaan tätä kuvassa olemaa pyöräkuorman puomia. Ja tavoite olisi tosiaan, että pystyttäisiin antamaan ohjaustietokoneelle tai koodille joku kulmanopeus ja sitten, että se pystyisi laskemaan sellaisen ohjauksen, joka sitten sen halutun kulmanopeuden saavuttaa. Ja tutkimuskysymyksenä on, että voiko sitä puomia ohjata tarkasti pelkällä tällaisella mallipohjaisella myötäkytkennällä ja että onko tämmöinen gaussinen prosessiregressio mahdollisesti tarkempi siinä myötäkytkentäohjauksessa kuin tämmöinen vähän yksinkertaisempi polynomiregressio. Oletus olisi, että gaussinen prosessiregressio olisi tarkempi, että se pystyy paremmin mallintamaan tällaista dynamiikkaa, mikä tässä pyöräkuormaajassa saattaisi olla, esimerkiksi hydrauliikan epälineaarisuudet tai kaikki mahdolliset tuossa pyöräkuormaajassa valmiiksi olevat niin kuin ohjaustietokoneen dynamiikat ja vastaavat, mistä ei ole tarkkaa tietoa. Yksi alustava aikataulu. Aiheen valinta on tehty tuossa 8. tammikuuta ja sitten sisällysluettelo ja tutkimuskysymykset on 14. tammikuuta jo tehty ja niitä ei toivon mukaan pitäisi aivan hirveän paljon enää muokata. Tavoitteena olisi, että saisi tähän maaliskuun loppuun mennessä ensimmäisen version valmiiksi ja sitten palautteet siitä ja mahdollisimman nopeasti parissa viikossa sitten saada toinen versio valmiiksi ja se sitten toivon mukaan olisi jopa jo se viimeinen versio, joka sitten menisi läpi. Ja tosiaan tavoitteena olisi viimeistään tuohon 1.5. mennessä saada tämä koko työ valmiiksi ja palautettua aivan lopullisesti. Kiitos.